Jahas. Ota taas käyttöön tää uusi mittari, tällaiset liuskat. Tällaisia liuskoja, onks täs 50? Katsotaas, minkälainen purkki tää on. Joo, tällainen samanlainen purkki, mitä tos vanhassakin mittarissa. Mutta yksi poikkeus. Tänne on jo sentään laitettu vähän enemmän. Siinä toisessa ei ollut kuin 25. Tää on jo vähän järkevämmin täytetty. Tänne mahtuisi vieläkin enemmän, mut täällä on jo vähän enemmän näitä. Caresense Dual. Tällä on katsotaan patteri mukana. Avataan ja katsotaan. Joo, tällainen onhan tässä patterit näköjään sisällä. Muuten hyvä, mutta kun nää on aina isonee. Tää on paljon epäkäytännöllisempi tällainen. Kun vertaa tähän vanhaan, tää on paljon pienempi. Tää mahtuu taskuun hyvin. Täälläkin pystyy pitää sitten luottokortit ja kaikki täällä. Pystyään periaatteessa tässäkin, mutta pitää olla tuolla sisäpuolella. Tää on paljon hankalampi käyttää mukana. Tästä tulee kaikki aina messissä. Siinä mielessä 0/5. Mutta viikon päästä saa sen olkapääsensori ja tän, jos sen saisi käyttöä sitten loppuelämäksi, sen on aika näyttää. Tässä nyt on ainakin tällään uusi mittari. Eihän siinä. Siinä on varanoita. Tuollahan ei ole mitään. Mites tää muuten toimii? Tonne noin laitetaan tommonen. On tää hölmää, kun aina vaihtelee näitä. Mä en kyllä ymmärrä tätä maailmanpolitiikkaa. Jotenkin hölmää vaihdellaan aina näitä systeemeitä. Tietysti vissiin, mistä halvemmalla saadaan ja näin. Shushen. Tämmönen. Tuon voisi heti vaihtaa. Tuohon noin. Taas noinkin tuolta pois. Eihän nämä vaan mitään kalibrointiliuskoja vaan ollut. Ei, kyllä ne on näitä samoja. Olin kattovina. Pistetään tänne. Noin. Tää kun olisi vähän pienempi, niin se voisi vaihtaa tähän koteloon. Se ei oikein mahu. Tää 0/5 siinä mielessä. Mutta onhan näihinkin vielä liuskoja. Tää nyt jää taas varamittariksi. Se joutuu tätä käyttää. Mutta eihän tota nyt välttämättä tarvitse heti käyttää, kun saa sen toisen mittaussysteemin viikon päästä. Nyt on taas mittareita. Eihän siinä. Tämmönen. Otetaan vertailumittaus, mitä tää näyttää tuohon uuteen verrattuna. Aika samoja näyttää kumminkin. Joo. Ihan jees muuten, mut siinä pitäis olla ja tolla, että sais. Tos pitäis olla sellainen toinen juttu, että sais ton. Pystytään tuot tietysti rakentamaan, mutta tää on vähän turhan iso tasku. Siinä mielessä vähän hankala. Hankalampi juttu. Makuasioita. Mutta tällaista. Liuskoja on ainakin taas. Siinä mielessä hyvä. Ei tuu turhaa roskaakaan, kun näissä on vähän enemmän yhdessä purkissa.
Näillä pärjätään taas pitkään ihmiset. Pääsee mittailemaan huonoja sokeriarvoja. Tänään.